Olen asunut tässä samassa talossa jo yli 20 vuotta. Tällaisia taloja on naapurustossamme useita. 3 kerrosta, ei hissiä. Portaiden käyttö ei ole ollut minulle hankalaa, mutta hissi helpottaisi kyllä monen asukkaan jokapäiväistä elämää. Kun kuulin, että naapuritaloon on asennettu hissi, päätin selvittää, mitä hissin asentaminen meidän taloomme tarkoittaisi käytännössä. Keskustelin aiheesta muiden talon asukkaiden kanssa ja kysyin neuvoa koneelta. Jussi koneelta tuli paikan päälle selvittämään mahdollisia toteutusvaihtoehtoja. Hän selitti, että jokainen porrashuone on erilainen ja että projektin huolellinen suunnittelu takaa onnistuneen lopputuloksen. Jussi tarkisti porrashuoneemme mitoituksen selvittääkseen, mikä olisi meille toimivin ratkaisu. Hän myös kertoi, mitä kaikkea suunnitteluvaiheessa on hyvä huomioida. Jussi teki meille selkeän toteutusehdotuksen ja kustannusarvion sekä kertoi, millaisia tukia voisimme hankkeelle saada. Jussin käynnin jälkeen käsittelimme hissihanketta taloyhtiön kokouksessa ja olimme kaikki yhtä mieltä siitä, että hissi parantaisi asukkaiden turvallisuutta ja asumisen mukavuutta sekä nostaisi asuntojen jälleenmyyntiarvoa. Koneen apu oli todella arvokasta hankkeen suunnittelussa ja tarvittavien lupien hankinnassa, ja nopeammin kuin arvasimmekaan projekti oli jo käynnissä. Antti, koneen projektipäällikkö, vastasi itse hissihankkeen toteuttamisesta ja siitä, että kaikki meni suunnitelmien mukaan. Antti kertoi meille projektin tarkan aikataulun ja äänekkäimmät työvaiheet, jotta pystyisimme varautumaan remonttiin hyvissä ajoin. Projekti käynnistyi kierreportaiden vaihdolla, joka oli helpompaa kuin osasimme kuvitellakaan. Rakentajat asensivat uudet portaat vanhojen tilalle 1 työpäivän aikana. Itse hissin asentaminen oli nopeaa ja siistiä, todellista ammattilaisen työtä. Kaiken kaikkiaan tämä oli yksi vaivattomimmista remonteista taloyhtiössämme. Olen todella iloinen, että päätimme toteuttaa hissiprojektin. Hissi on tehnyt minun ja talomme asukkaiden jokapäiväisestä elämästä mukavampaa ja nostanut asuntojen arvoa. Samoin kuin lukuisissa muissa taloyhtiöissä ympäri Suomen.